Morjesta kaikki entiset Ville Benon asiakkaat, nykyiset Padel X Helsingin asiakkaat. Me seistään nytten uusissa Padel X-tiloissa. Tähän mun taakse rakentuu, huomenna alkaa kenttien rakennus, eli rakentuu 9 padel-kenttää. Ensinnäkin nyt ihan ekana niin suuret pahoittelut tästä viivästyksestä. Ollaan varmaan puoli vuotta myöhässä alkuperäisestä aikataulusta, mutta tosiaan niin kaikki on aika lailla mennyt mönkään, mitä on voinut mennä mönkään. Eli urakoitsijoita ollaan vaihdettu, kattotuoleja, mitä näkyy tässä, tai kattotukirakenteita, joita on jouduttu vaihtamaan, niin se on mennyt mönkään. Ja oikeastaan, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin kaikki, mitä ikinä voi mennä mönkään, on mennyt. Myöskin meidän viestintä, mutta tässä vaiheessa niin koitetaan katsoa eteenpäin ja saada kentät mahdollisimman pian auki. Nyt seistään tulevan aspatiskin takana. Eli tässä on tällainen suorakomainen aspatiski. Tuolta tulee autoilijat sisään ja tästä tulee sitten kävelijät sisään. Tästä tulee varmasti tosi hieno. Nyt ollaan naisten pukuhuoneessa ja voit seurata mua eteenpäin. Eli täältä päästään. Siinä on naisten vessa. Tässä ollaan naisten suihkutiloissa. Kolme kivaa suihkua. Ja sitten täältä vähän eteenpäin päästään mixed-saunaan. Eli miesten ja naisten saunassa samassa. Siihen tulee lasi, josta näkee suoraan kentälle. Tänään on saatu rakenteet paikalleen. Eli tästä pääsee työmiehet huomenna aloittamaan kenttien rakennuksen. Niiden aikataulu on nyt sellainen, eli viikko menee kenttärakenteiden pystyttämisessä, jonka jälkeen asennetaan vielä valot kattoon, eli epäsuora valaistus tulee kentille. Ja sen jälkeen asennetaan vielä kenttien matot. Näiden aikataulusta ei ole vielä ihan tarkkaa ja tässä vaiheessa me ei enää anneta tarkkoja päivämääriä, kun niissä ei ole ihan tarkalleen pysytty, niin niistä informoidaan mahdollisimman pian. Eli vielä hetki kärsivällisyyttä pyydetään kaikilta. Vastapalveluksena me luvataan tehdä tästä Suomen hienoin keskus. Eli hetki vielä jaksetaan ja sitten päästään pelaamaan.